näin on peli lähtenyt liikkeelle. Eräviikkikin auto liikkeelle, mutta pallo kuitenkin hävitään tuossa puolivaiheella ja sieltä jo sai ensimmäisen vedonkin tuonne Eräviikkien maalia kohti. Kuitenkin häviää pallon tuossa edelleen, ehtii kuitenkin pallon käsiksi ja saa toimitettua tuonne hyökkäysalueelle. Siinä ei kuitenkaan Eräviikkien pelaaja ollut ehtinyt tuohon jatkaa tuohon tilanteeseen ollenkaan, joten he ehti saa pallon ja rauhoittaa peliä tuolla oman maalin takana. Tosiaankin päivän ensimmäinen ottelu tuossa pelattiin pari tuntia sitten ja se oli siis Western Lindia Black vastaan Eräviikki Akatemia. Sen peli päättyy tasapeliin, mutta nyt on tosiaankin sitten peli käynnissä ja se etenee siihen pisteeseen, että Hespi rikkoo tuolla Eräviikinkin puolustuspäässä, joten Eräviikki pääsee alkamaan tuossa olevat rauhassa. Samalla aikaa kanssa Hespiltä vasta ohi, ei tunnikaan aivan suoraan ja se meinaa mennä maaliin! Se livahtaa sieltä Eräviikinkin maalivahdin tuolta Kainalosta, mutta siinä oli myöskin yksi kappale maalivahteja lisää, eli Eräviikin kenttäpelaaja pystyy sen tuosta nappaamaan sitten tuosta maaliviivan tuntumasta ja toimittamaan sen pois salilta. Ja näin Eräviikin nostaa ylös. Sieltä hättiin sellaista heijerivetoa, mutta yhdistiin vaan tuolta pölyä tuosta kentän pinnalta. Eräviikin kuitenkin pallossa kiinni, tuolla hyökkäysalueella toimitetaan tänne keskiviivalle saakka. Kaukaa vetoa tulee siinä, ja hyvä tänä maskiakin Oulu, siitä ei ehkä itse alusta. Sieltä Eräviikin pelaamaan kanssa vetoa, joka tehtiin kuitenkin uudestaan pallon käsiksi ja taistelee pallon tuolta keskeinen tuntumassa ja joutuu kuitenkin palaamaan alas ja rauhoittaa peliä kentälle. Sieltä nyt vaihdetaan hieman pelaajia, kun ottelun ensimmäinen pari minuuttia on pelattu. Kyllä tuossa hetki sitten oli jo vähän vaarallinen maalipaikkakin, kun sieltä palloja hetkeksi tuohon maaliviivalle, niin nyt lähtee Eräviikin nostaa pallon hyökkäysalueelle, koittaa toimittaa sen tuosta rystysyötällä tuohon keskelle, mutta sieltä kuitenkin Hespin pelaa pallo pomppaa yli laidaa, joten Eräviikin pääsee ottaa oikeasti keskelin tuntumasta. Minkälaista hyökkäystä tuli jo aikaiseksi pikkuisen. Ei pidä näitä uusia lipsahduksia ei sitten saa tapahtua ja sellaisia ehdittiinkin siihen myös pelastamaan. Tunnu löytyvän nyt paikkoja lähtee omaan hyökkäyspeliin rakentamaan siellä. Sen verran myöskin Hestin pelaajat tuolla karvaavat, että ne tällaisia tilanteita ei vaan saa tapahtua. Se oli todella vaarallinen tilannekin äsken. Hieman oli laiskan näköistä, kun lähtee omalta alueelta. Pannaan pääsee, kun saadaan palloa kunnolla kiinni, saadaan tuosta hyökkäysalueelle toista laitaa haetaan. Tuotetaan palloa sinne hyökkäysalueelle, edelleenkin ollaan pallossa kiinni Eräviikin pelaaja ja kahden Hespi-pelaajan kanssa taistelee, mutta Heikki pystyy sen nappaamaan suosivan pallon, nyt joutuu pikkianan kielellä, jota meillä sinne alakertaan saada, mutta pitää varmistaa, että jos pallon menetään, niin siinä on myöskin tuolla keskialue puolustuksen kunnossa. Sen verran Hespi-pelaaja tuossa väänsi, Eräviikin pääsee ottamaan alta puolustusaloiltaan rauhassa. Keski vähän vaiheessa alussa. Mutta sen menee kentälle. Pieniä Eräviikin pelaaja, jota saatiin hyvin kuitenkin haistua toista laitaan ja nostettua palloa tuonne ylös. Hienosti pääsi väliin uudestaan katsomaan ja siitä tulee suoraan vetoon, mutta se on toinen maali ja Hespi maalivahti nappaa sen pallon itselleen siitä ja laittaa pallon uudestaan peliin. Väliin. Hespi saa sen pallon, mutta vaarallinen paikka ja toisenlainen syöttöä Hespi tehtyä ei saa siellä, se on mitään pelannut 15 aivan vapaan toisella laidalla. Hyvä näin, Eräviikin pystyy nappaamaan pallon itselleen ja toimittaa palloa tänne hyökkäysalueelle vasempaa kulmaa. Sitten katsotaan, että löytyykö siitä saadaan, ei tuotaan kautta yksin läpi 2 pelaajasta näin ja onnistuu Hespi napattua pallohallinnan
itselleen tuolla omalla puolustusalueella ja myöskin saada vaihtaa uutta kaveria kentälle. Ensimmäisen erän 5 peliminuuttia on pelattu ja tilanne 0-0. Rohdi toi ensimmäinen Viikin-viottelu niin, että siinä taisi ensimmäinen erä ja valtaus on myöskin toista erää. Vai yleensä kokonaan niin oli maalittomia vasta kolmannessa erässä oikeastaan joukkueet rupesivat tekemään maaleja. Ja siinä oli tilanne jossa eräviikingit oli 2 maalin takaa ja saattamassa pystyy kuitenkin nostamaan itse pelin loputtua sinne tasoihin. Ja itse asiassa toinen ottelu oli jälleen eräviikingit, joka johti ottelua yhdellä maalilla. Sitten siihen ehtii West Indians tuon tasoituksen tekemään viimeisen puolen minuutin aikana. Mutta nyt ollaan tässä uudessa pelissä, jota on tosiaan 6 minuuttia, että sillä on 0-0, kun Ervingit pääsee laittaa hyvältä paikalta täältä rakentaa omaa hyökkäyspeliä. Suora veto tulee joku kilpistyy sinne heistä pelaajiin. Ja mailaa sieltä ja pääsee auttamaan, nyt saattaa Heskusta tuohon väliin ehitään. Pysyy siinä ja Viikinkien pelaaja myöskin mukana tuossa tilanteessa, vaikkei nyt tulee vaihtaus epäonnistuu. Siinä etsittiin oikein kunnolla tuota maskia, että siihen niitä omia pelaajia maskissa tulee hyvällä veto, kun sieltä tulee. Ja heidän korjattu myöskin Henkun maalikohdilta. Siinä oli ensimmäinen erä Viikinkien vaarallinen maalipaikka ja tuossa ylipäätään kovasti siellä kulmassa 260 voittaa ja Henkki voittaa pallohallina itselleen. Ervingit pystyy kuitenkin pysäyttämään, että nyt pitää vaarallisesti näin. Jonkun voisi katsoa, että pallohallina ei myytäkään. Hyvin siinä eri Viikinkien pelaaja pystyy tuon homma hoitamaan ja sieltä myöskin vaihtaa uusia pelaajia kentälle molempien joukkoiden osalta ja Ervingit lähtee rakentamaan sitä omaa hyökkäyspeliä. Tässä on Saari tällä koko paljon ohitetaan oma hyökkäyspeli auki ja Kivilta näin hienosti lähtee Ervingin pelaajat pystyy toimittamaan tälle hyökkäysalolle ja myöskin itse ensimmäisenä palloa. Nyt pitää tähän väliin, nyt pitää puhetta yhteiseen samaan palloon mennä, että 2 pelaajaa tuossa keskiin on tuntumassa. Ervingin noppaa palloa ja toimittaa tuonne hienosti ylös, mutta tässä päin tuohon keskelle tulee. Oi, siinä oli lähellä jo Ervingin maali. Siinä on jo hyvänäköinen paikka ja sitten ei ehditä kyllä vedolle enää. Joudutaan tuonne poisin kulmaa edelleenkin Ervingin pallossa, miten hyvänäköistä pyöritystä Ervingille menossa. Hieno näköinen kuvio siitä! Siinä oli jo hyvin lähellä kanssa Ervingin maali. Hyvännäköistä meininkiä nyt on ollut ja tuo veto tulee, mutta suuntaa sieltä. Heeskin pelaa sieltä Ervingit pääsee tuolta hyökkäysalueelta jatkamaan peliä, kun vaihdetaan kentällisesti ja olemme ylittäneet ja se myöskin ensimmäisen erän puoliväliin. Ensimmäistä erää pelattu 8 minuuttia, joka tarkoittaa ensimmäistä erän jälkeen 7 minuuttia. Ja Viikingit lähtee tuolta hyökkäyspuolelta rakentamaan omaa peliä, kun tästä ristisyöttöä tehdä, mutta tietysti sen pelaajaa. Puolustamaan tuolla tarpeeksi, heistä saa pallon hyökkäysalueen ja Viikingin pelaaja ehtii siihen taitoja, ja tuolla pallon rekossa voittaa. Pallo menee rikki tai vähintäänkin kasaan sieltä, kun uusi pallo otetaan. Uusi pallo peliin varmaan, sitten Kiistalla lähdetään kyllä. Kiistalla liikenteeseen sieltä eri Viikinkien puolustusalueelta. Vetää ja vaan syöttää siitä. Ja siinä oli lähellä hyvänäköinen tilanne siitä Eräviikin pelaaja vuonna 71 pystyy todistamaan sinne Eräviikin kierrokkäällä numero 42, mutta sitten aivan saatu maali. Edelleenkin paljon ja pelattavalla toimitaan maalin eteen, mutta siinä on vaan Eräviikin aivan ehit tuohon tilanteeseen. Siinä sitten katsotaan kuitenkin rikkeeksi, että tämä ehti pääsee aloittamaan tuosta puolen kentän tuntumasta, tuossa keskiviivan tuntumasta. Siinä oli jo hyvän näköisiä pari paikkaa. Eräviikit pystynyt järjestämään jo aivan voimaan vielä hyväksi käyttää nyt kaikkea palloa itselleen. Nyt olisi kyllä olisi ollut tilaa tarjolla siellä kyllä Eräviikingeille ihan ilmainen läpi ajo siitä. Ja hienonäköistä kyllä älyä sieltä Eräviikin mutta nyt kyllä valitettavasti. Ja edelleen palloa pelattavalla pahanäköinen tilanne. Ja ei! Siinä on ja jännitys hieman kasvaa, kun
pari kappaletta tilanteita, että lähellä Heskillä olikin ja Erviini nappaa palloa alle itselleen ja pystyi nostamaan itsenäkin aivan yksin sitten. Aivan yksin yritystä läpi pelaajat siinä nyt ja vaarallisesti siinä oli palloja pomppimaan siinä. Edelleenkin palloa pelataan, nyt se saa Erviini hoidettua tuolta vekeen ja pystyy aikaisemmin Heskillä kannattaa peliä. Kyllä edelleen lähtee rakentamaan maailmankätteen ja oli lainata kaveri, mutta veto hieman epäonnistuu. Ja pallo taittaa sieltä Hestin pelaajasta paljon laidan kyllä edelleen, mutta pääsee auttamaan syöttää puolelta. Ja nyt katsotaan, sieltä on ollut vaihto kesken, vielä nopeampi aloitus. Olisi ollut sitten ja siinä onneksi sitten Erviikkien pelaajat ehkä toisi mukaan nämä pienimuotoinen tarjoamaan. Se ehkä oli siinä, että missä on kaverit paikallaan, mutta sitten samalta pelaajasta on näkynyt. Ja siinä oli sitten myöskin semmoinen ilman epäonnistunut veto tuolta Eräviiniältä, mutta se muutti suuntaa sieltä Hestin pelaajasta, joten siinä oli jo lähellä melkein oma maalikin tuossa tilanteessa. Ja nyt kun sieltä pääsee! Sieltä tulee Eräviini syötti sieltä sitten pelaaja. Olisiko se ollut sitten 15, eli aivan väärin katsonut, mutta hienon näköinen kyllä Eräviiniältä. Ja ottelu avausmaali ensimmäisessä erässä ja 10-51 Eräviini avaa maalin tähän otteluun. Palloa keskellä kun ensimmäistä erää jälkeen 4 minuuttia. Ja Eräviikinkin on siirtynyt 0-1 johtoon. Kyllä maali. Pallo taitaa pomppaa sieltä nyt Hestin pelaajat, kun laidaan Eräviinin pääsee aloittamaan uudestaan tästä hyökkäystä puolelta. Mikä hyvän näköistä. Hyvän näköistä meininkiä on ollut, kun pelaajille tähän kentään väliin vielä. Kyllä pallo on edelleenkin pelattavana siinä, että saadaan napattua. Jälkeen pidättyy se edelleenkin tuolla hyökkäyspuolella. Sieltä tulee ymmärrätä vetoakin, muutti jopa siitä hieman suuntaan ja uudestaan tuolla keskellä palloa. Nyt on hyvän näköistä vääntöä kyllä Eräviikin koko ajan, mutta siitä äskeisestä tilanteesta väärättiin, että siellä tulee osumaan sitten Eräviikin tieltä osumailla tai joku sitten osa jäänyt sen verran, että siitä sitten Hestin pelaajan lähtö hidastui sen verran, että puhallettiin sitten oikeasti valtaa vetoa. Ja yritettiin Hestin pelaajat kynäillä sitten, että näin ja tohennus oli helppo kohti Eräviikinkin ja maalivahdille. Siinä ei myöskään maskia juurikaan ollut, kun sitten vaihdetaan myöskin ilmeisiä pelaajia kentälle. Kun ottelu ensimmäisen erää enää jäljellä 3 minuuttia. Eräviikin johtoon. Aivan tahattomasti sinne Hestin pelaajan toimii, mutta siitä sitten todellakin puhalletaan sitten kuitenkin rangaistus ja Eräviikin pelaaja pääsee tuonne jäähyttelemään pariksi minuutiksi. Eli kun pelataan tämä ottelun ensimmäisen erään viimeiset minuutit nyt tässä melkeinpä alivoimalla, ellei sitten Hesti onnistutaan maalia sitten saamaan ylivoimalla ennen tätä ensimmäisen erän loppua. Valitettava vahinko siinä tapahtui, mutta se on. Kaikki lasketaan ja nyt lähtee sitten Hestin ylivoimakuvio liikkeelle. Kohtalaiset piiriin ja sieltä tulee vetoa ja sieltä se olisi kyllä taululta ollut, mutta ilmeisesti se on kuitenkin tuonne ristikkoon tuo pallo, joten Eräviikin pääsee aloittamaan itsekin alivoimalla tuolta omalta puolustusalueeltaan ja sitten katsotaan nyt millä tavalla päästään pelaamaan aikaa ja kertaa. Sen aikaan kuitenkin syöttökautta ja alas pidetään palloa hallinnassa kyllä, ja tässä saadaan sitten tuolta Hestin pelaajat joutuvat rikkomaan tuossa tilanteessa kovasti pahallua. Ja nyt tulee korkea avaus, joka on näköinen liikku. Siinä herra jeesta sentään! Sieltä kun menee! Koloppa taisi siirtää, alivoimataan oli hyvin lähellä tuossa ja vetoa tulee tietysti sinne Eräviikin pelaajiin. On hyvän näköistä meininkiä kyllä kieltämättä ja taas on rikkoa Hesti. Hienon näköistä alivoimaa nyt Eräviikin helppo, siinä oli alivoimamaalikin hyvin lähellä. Eräviikin tavaa jo pelaaja saa kuitenkin pallon haltuun ja taas Hesti uudestaan pyörittämään nyt tätä ylivoimakuvioita.
Tiedätkö sitten ylivoimalla nyt ehkä pystyy tämän ottelun tasoittamaan ensimmäisellä peliminuutilla 13.45. Näin ne kostautuu nopeasti kyllä ne, kun yksi kenttä pelaa vähän kentällä. Se nähtiin myöskin tuossa aikaisemmissa pelissä, jossa eräviikingit nappasi sitten oman maalivahdin veke ja pääsi sitten tasoihin tosiaankin ja hetkellisesti myöskin siinä edellisen ottelun kolmannessa ja viimeisessä erässä ylikin johtoa hetkellisesti. Ja valtaosa tuosta tosiaankin johtui siitä, että otettiin 6. kenttäpelaaja kentälle maalivahti pois. Silloin on kyllä tässä salipainissa merkitystä huimasti, kun siellä yksi pelaaja pois. Sieltä myöskin kaadettiin sitten Heskussalainen kolmesta eräviikinkien pelaaja, joten sitten aloitus sitten pysyy täällä eräviikin puolustusalueella. Eräviikit pääsee aloittamaan puolustusalueella perään minuutti jäljellä. Ja olemme edelleen tässä tiettävästi tilanteessa, kun Hesku onnistui tuossa äsken sitten tasoittamaan tuon tilanteen ja nyt haettiin tuossa Hesku nopea syöttö, ei löydy puoli minuuttia ensimmäistä erää jäljellä. Nyt jatkanutta on tuolla kolmen aikana, niin tällaisia puolustumerkintöjä ja näin maalaisille torjuntoja tai joku maaleja. Aikaa. Ja sieltä sitten ehkä vähän samantyyppinen tilanne, mistä äsken sitten eräviikingit tappasi jäähän, niin sieltä oikeastaan Heskun pelaaja numero 2 jäi sitten mailla tuonne eräviikinkien pelaajan jalkoihin ja siitä sitten tankkitus rangaistus astui voimaan Heskille, joten eräviikingit pääsee tässä ensimmäisen erän viimeisellä 15 sekuntia pelaamaan ylivoimaa ja jos maalia tulee, niin sitten tämä ylivoima jatkuu valtaan toisella erällä. Sieltä tulee! Siellä on lähtenyt hyvin nopeasti. Sieltä maalintekijä saisi olla. Jatkaa nyt on numero 5. Se taisi Vitonen tuon maalin tehdä. Kyllä maalintekijä oli numero 5 ja sieltä pisti numero 12. Hienon näköinen maali siitä eräviikingiltä ylivoimalla ja se tosiaankin käytettiin vähintäänkin yhtä tehokkaasti kuin Heskin ylivoima itse asiassa vielä tehokkaammin. Siinä ei kauan ehtinyt sitten Heskin kaveri tuolla jäähypenkillä levätä. 8 sekuntia ottelua ensimmäistä jäljellä. Sitten varmistetaan taas, että mitään pistoja ei loppuun kesken tässä. Ensimmäinen erä päättyy lukemin 1-2 eräviikingit pitää tuon yhden maalin johtoaseman tuon pienen hetken jälkeen, jolloin sitten Hesky onnistui tasoihin siirtymään tässä jännittävässä ottelussa tuossa viimeisen peliminuutin aikana. Näillä tosiaankin mennään ottelun ensimmäiselle erätaululle, jonka jälkeen on tullut toiseen erään, joka aloitetaan eräviikinkin akatemian johtoasemassa.
ja näin heti ja sitten Hespiltä aloittaa pienen pillin soittoa, joten tästähän pitäisi siis itse asiassa, jos samaa tuomaryhmää pidetään mitä tuossa aikaisessa pelissä, niin siitähän on pitänyt sitten eräviikingille saada aloitus tuosta tilanteesta, niin kun tuossa aikaisemmassa pelissä kävi juurikin tällä tavalla. Ja nyt eräviikit toimittaa. Sieltä sai toimitettua pallon sinne Hesbyn maalin perukoille tässä ilman, nimittäin selostajakin teki muita asioita, niin ei ehtinyt edes kommentoida tuosta tilannetta, mutta hieno maali Eräviingin kolmas maali. Heti toiseen alkuun, jota oli ehtinyt tulla 25 sekuntia. Rönkeä siirtää sen saman tien tuonne hyökkäyspuolelle Eräviikingillä hyvän näköinen päällä. Lähdetään haastamaan kaveria nyt tuonne hyökkäysalueelle myöskin ja nyt pitää varmistaa vaan, että ei Stiglo tulee omassa päässä, ei tule hienosti Eräviikin puolustustilanteessa mukana ja pystyy nopeasti nyt kääntämään tuota palloa tuonne hyökkäysalueelle. Pystytään suojaamaan palloa ennen mutta nyt pystyy Hespistä katsomaan tuon Eräviikin hyökkäyksen. Pelaa pystyy toimittamaan kyllä mahdollista hieman pian keskellä. Päteräkin tehtiessä kertaa suoraan. Ja hieno suoraan, joka se on ei. Hieman näköinen tilanne tuossa, niin sai Eräviikingille kyllä toimitettua hyvän näköistä syöttöä ja toimitusta sinne maalle. Siinä oli hyvin lähellä ja Eräviikinkien ottelun 4. maali. Tosiaankin ottelun toista erää ollaan nyt pelattu minuutti 20 sekuntia ja uudestaan tulee yritetään Eräviikin saman tien taas lisää maaleja saada Eräviikin tuohon ottelun 2 maalilla. Sen verran teistettiin Eräviikin toisessa puolesta, että heistä takia ovat tuossa alueella rauhassa. Sitten rauhoittaa peliä. Saa siirryttää pallon, niin siihen ehkä kuitenkin saattoisesti Eräviikin puolustus. Siinä oli mukana tilanteessa. Nyt pitää olla varmioita näihin tilanteisiin. Taitaa saada Hesbiltä kyllä kohtaa ollut aina kyllä. Eräviingit pääsee aloittamaan tuolta omalta puolustusalueeltaan. Eräviingit tästä näin. Ja sitten haetaan hienoa syöttöä sinne ylös saman tien ja sitten lähdetään uudestaan karvaamaan palloa. Nyt 2 pelaajan voimia saadaanko se pallo pidettyä uudestaan. Saadaanko sitä toimitettua sinne maalille ja sinne maaliin edelleenkin. Siinä ei suunnita Eräviingin aivan ehtiin nyt kyllä pahan näköistä. Hienosti maalilla. Pystyy kontinaisia hoitamaan ja katsotaan saa siitä. Kyllä. Inattaa tuon itselleen ja toimittaa palloa tänne ylös, mutta siihen ei aivan muuta mukaan. Pakkoa kuitenkin ehditään nyt oikein pallo, kun mennä sattuu tuossa keskiviivaan tuntumassa. Ja Heiski pystyy nappaamaan pallonhallinnan sitten itselleen ja rauhoittaa peliä omalla puolustusalueellaan, kun ottelun toista erällä tuolla 3 minuuttia tilanne edelleen. 1-3 Eräviikin Akatemia johtaa ottelua 2 mahdollisuudella. Heiski toimittaa palloa tuonne Eräviikin puolustus päähän. Haetaan tuosta haetaan hieno syöttö, tulee raivoa maaliin. Pienestä kulmasta haetaan vetoa. Siinä ei ihan tarpeeksi ole saamaan kulmaa tuohon. Joudutaan palaamaan takaspäin ja katsotaan nyt, että niitä laadukkaita syöttöjä saadaan aikaiseksi. Eräviikingit kuitenkin rauhoittaa ennen peliä tuolla omalla laidalla ja myöskin jotain pelaajakin vaihtaa. Haetaan syöttöä ja saadaan nostettua tuonne ylös ja palloa. Tuossa jo vielä ei ole oikein kunnolla veto paikalla. Nyt siinä olisi ollut, mutta siinä olisi kuitenkin 2 pelaajaa pystyy tuon tilanteen estämään. Lähdetään karvaamaan yhdellä pelaajalla kyljentö ja kirjalla kertaan ei ole syöttö. Siinä olisi
halousvoittajat ja Eräviikin pystyy kääntämään se uudestaan nyt tänne, mutta siinä ei taas ole samalla tavalla. Se oli Eräviikin syöttävä halousvoittaja, kun siinä ei ollut yritetään pelaaja taas hallussa. Ja tuossa edessä nyt hieno kattiin myöskin Eräviikingiltä tuohon. Ja Hesti on menee tahoisesti, ja Hesti kuitenkin ehtii tuohon tilanteeseen vielä itse toimistaan palloa tänne hieman taaksepäin. Ja nyt kun se vetoa tulee, vaarallinen vetokin siinä oli tulossa. Kalloja siihen nyt Eräviikin kuitenkin ehtii, kun he pystyvät tilanteen rauhoittaa tuolla omalla puolustusalveella. Päästä yksin nyt oli pelaajasta läpi sinne on, sitten kuitenkin pystytään enemmän hidastamaan peliä taloudesta haastamaan, että Hestia nyt pääsee vedolle. Torjunta ja uudestaan torjunta, ja nyt se omasta pelaajasta toinen veto. En ole aivan varma, mitä siinä kävi, mutta Eräviikin maalivahti kuitenkin selvittää tuon veto hieman epäonnistuu, oli se ei tarkoitus olla semmoinen feikkiveto. Ja siitä tulee hienon näköinen syöttöä. Hienosti kyllä tuossa tilanteessa myöskin puhuttiin. Siellä olisi parempi vetopaikka ollut juurikin tuolla kaverilla, jolle syöttö sitten saatiin aikaiseksi, mutta siitä ei aivan vaarallista maalia. Maalikkopaikkaa on onnistunut saamaan, kun ottelun toista erää jäljellä. Alle 10 minuuttia, 9,5 minuuttia. Tilanne 1-3 ja Viikinki johtaa kohtalaisen varmin ottelua. Toki kuten aikaisemmassa pelissä nähtiin, niin salikäynnissä voi mitä tahansa tapahtua puolen minuutin, 15 sekunnin aikana. Ja nyt lähtee vetoa sieltä Eräviikingiltä. Se kilpistyy kuitenkin sinne Hestin pelaajiin ja Hesti taitaa saada pallohallinnan itselleen. Valitettava taas vahinko jää. Tuosta tulee Eräviikinkien pelaaminen 88 siellä. Jäi taas mailla sitten tonne Hestin pelaajia. Nyt pitäisi toivoa, että Hesti ei sitten tästä onnistu kavennusmaalia saamaan tämän ylivoimansa aikana. Kolmas rangaistusjäähy jo tähän otteluun näistä vahinkokampituksista, joissa pelaajien mailla on jäänyt sitten vastustajan pelaajan jalkoihin. Mutta nyt on tosiaankin sitten hienon näköisesti olisi Eräviikin maalivahti mukana. Toisella maailmalla pelattiin sen jälkitilanne, joten sitten Eräviikin pääsi aloittamaan omasta päästä. Ja Eräviikin nostaa korkeasti tänne ylös ja katsotaan lähdetäänkö haastamaan. Herran kiestas, siinä oli lähellä ja alivoima maali Eräviikingiltä. Nyt kyllä haetaan sellaista kuvioa, siellä oli aika tulitera ja sanotaan tällainen liekeissä oleva kaksikko siellä, tämä pelaaja numero 5 ja pelaaja numero 12, mutta nyt Hesti pystyy nostamaan palloa tänne hyökkäysalueelle. Ja sieltä saattaa tulla ei, onneksi Eräviikki on nyt Hestin veto epäonnistuu. Eräviikki pystyy alivoimalla nostamaan palloa nyt tänne hyökkäysalueelle. Nyt pitää varmistaa vaan, että pelataan niin järjettömästi aikaa pois tuosta alivoimasta. Veto tulee, ei veto epäonnistuu, veto tulee edelleen. Aloittaa nopeasti sinne niin. Ja hieno aloitus siinä aivan sitten. Se taisi olla tuosta omaa pelaaja sinne selkeään hiljaa. Nyt tulee vetoa ja nyt onneksi voidaan hyvin valmistaa. Kivyltä menee ohi. Joten Eräviikingille sitten aloitus tulee omaan puolustuspäähän. Kun rangaistusta enää jäljellä 35 sekuntia. Tilanne edelleen 1-3 Eräviikin johtaa sitä ottelua 2 maalilla. Nyt pitää muistaa nyt sitten, olemme alivoimalla. Vaikka välillä se näyttää sieltä tasakentällisin oltaisiin, koska niin hyvin Eräviikin pystyy tätä alivoimaa pelaamaan tällä hetkellä. Siellä on vaarallisia vaihtoehtoja taas, mutta pelaajana 55 oli tuossa vetoa ja 28 oli tuolla syöttöä hakemassa ja nyt taitaa sen verran työntää kyllä. Eräviikin pääsee aloittamaan tuolta ja sopivasti nyt Eräviikinkin ja mistä rangaistuskin päättyy. Ja sitten pistetään vähän aitoja tuolla laitoja korjaukseen myöskin. Pieni muotoinen tauko tässä ennen kuin Eräviikin pääsee aloittamaan tuolta hyökkäyspuolelta. Kun ottelun toista erää on jäljellä 7 minuuttia, eli olemme sitten tuossa puoli minuuttia sitten ohittaneet ottelun puolivälin. Syöttelypeliä nyt Eräviikingiltä. Edelleen ollaan kaikki kiinni ja
sieltä päästäisiin yritys siitä Ereviit edelleen pallossa kiinni. Mistä löytyy, sit haetaan keskeltä eikä maaleja, hienosti pystyy siinä blokkaamaan. Ja Ereviitin pelaaja numero 5 siellä. Ja katsotaan tuolla ja pystyy pitämään palloa edelleenkin tuolla ja palataan sitä hieman alaspäin, niin sieltä ei ihan aivan hyvää vetopaikkaa löytynyt. Toimitetaan sinne. Rajasta siinä oli jo lähellä. Ja uudestaan sieltä kun se tulee, ei hyvän näköinen meininki nyt koko ajan Ereviit pystyy näitä maalipaikkoja järjestämään. Tästä vielä semmonen turvallinen yksi maali vielä tähän kolmanteen ja viimeiseen erään. Olisi kyllä Ereviitiltä hyvä saada ja sen verran estettiin sitten myöskin Hestin pelaajan toimesta, että Ereviit pääsi aloittamaan rauhassa tuolta hyökkäystä puolelta. Kun on ottanut toista erää enää jäljellä. 5,5 minuuttia. Tilanne 1-3, Ereviit johtaa. Ereviit pääsi ohittamaan. Ritsokki kaatui, mutta sieltä kaatui kyllä omia aikojaan tuo Ereviitin pelaaja. Se ei rangaistuksen arvoisesti siinä mitään tapahtunut. Edelleenkin taistellaan pallosta nyt täällä Ereviitin hyökkäyspäässä. Nyt saa pallohallinnan itselleen varmaan rauhoittaa vaihtavat sieltä. Kyllä. Ottelu toista reiälle 5 minuuttia. Kiintystyy sinne Ereviitin pelaajaan, he palauttaa tuolle keskiviivalle palloa, pääsee läpi parista pelaajaa, edelleenkin palloja vaarallisesti komppimaan siihen eteen. Ja siellä se ei mennyt! Ereviitin maalivahti onnistuu tuo hoitamaan. Ja nyt tarjotaan taas hieman näköistä syöttöpaikkaa sitten ja hyökkäystä taas Ereviitin tuonne toiseen päähän mennään. Ja välinäiset tilanteessa ovat valtaosaneet ja ottelustaan Ereviitin pystynyt hallitsemaan. Edelleenkin palloa pelastamaan Ereviitin pystyy pitämään palloa tuolla hyökkäysalueella. Edelleenkin sitä pystytään pitämään asiassa siitä tuulinen rystyveto ei mennyt paljon ohi maalin tuokaan. Ereviitillä on hyvä paine päällä nyt siellä nelissä on pikkuisen ehkä jopa väsynyttäkin kaveria kentällä Heskillä, mutta nyt sieltä Ereviitin nyt Kossa oli vaarallinen tilanne keskeytin nostaa ja sieltä se taitaa sitten Heskistä komppaan laina, joten Ereviit pääsee aloittamaan tuolta omat puolesta aloittaa tuon ottelun toista erään jäljellä enää 3,5 minuuttia. Tilanne edelleen 1-3. Ereviit johtaa ottelua 2 maalilla. Aavan olosta peli on ollut Ereviitin ja tässä näin ja nyt se pomppaa sieltä Heskistä ulos laidan, joten sitten Ereviit pääsee tuomaan tuolta keskiviivon tuntumasta. Se on kyllä aivan täydellisen laadukas kyllä. Veto tulee, mutta siinä oli Ereviitin maalivahti myöskin mukana tuossa tilanteessa ja pystyy sen hoitamaan. Ja nyt pitää sitten varmistaa, että nyt pystyy Ereviitin tuon tilanteen hoitamaan. Varmaan oloista otetta on ollut tässä ottelu toinen ja ensimmäinen erä molemmat Ereviit nostaa rystysyöttöä tuohon keskelle. Siinäkö ehditään ja aivan kunnolla ehditty edelleenkin Ereviitin pallossa pystyy pitämään palloa tuolla hyökkäys puolella. Saa toimitettua toiselle laidalle, löytyykö sieltä oikein? Ei löydy mitään oikein kunnon vetoa. Ja pitää olla vähän kiire alas ja näin menee. Kyllä ehditään. Kiire nousi Ereviitin pelaajan noin 28 siinä ei ollut Hekku pelaajalla tuolla saumaa tuohon. Hieno nyt kun syöttiin niin sama pelaaja 28 ehtyy tuohon tilanteeseen kunnolla saada mailaa maahan, mutta ja sitten myöskin samasta pelaajasta palopopparin lailla, joten Hekku pääsi alkumaan omalta puolustusalueella tautuneenaan sitten toista erää jäljellä 2 minuuttia ja 10 sekuntia. Katsotaan tapahtuuko tässä toisen erän viimeisellä peliminuutilla enää mitään, onko lähellä kummallakaan joukkueella maalit vai tuleeko niitä maaleja jotakin ihan katsoa Ereviitiltä. Keskihyökkäys 2 Ereviit sanoo palloa joka tänne
hyökkäysalueelle ja vetoa tulee, veto kuitenkin kiitosti sinne Hestin pelaaja. Uutta vetoa tulee, mutta veto nousee sen verran korkealle tuosta käännöstä, joten Hesti pääsee auttamaan lopussa. Sieltä Ervinkoni tapaa uudestaan tuonne vetoa tulee. Sitten maailmassa kuitenkin nappaa pallohallinnan palvelukselle. Ei löydä avausta mistään ja sen verran kauan kesti. Ei vaan mitä siinä, en tiedä kyllä mitä siinä tapahtuu nyt. Ilmeisesti jotain Ervinkingit nyt sitten rikkoi tuossa tilanteessa. Oltiin sitten maalivahti alueella tai jotain, että siitä pääsee sitten Hesti aloittamaan rauhasta omalta puolessaoleltaan. Hieno kautta nyt tuossa tilanteessa. Ja viimeinen peliminuutti ottanut toisessa erässä jäljellä. Ei mitään riskejä päästään katsotaan kahden maalin johdolla. Tänään on ottanut kolmannen erää, ellei ole 3 maalin johdolla tästä. Siitä kun se tulee ei. Näköinen yksi minuuttia enää jäljellä tätä ottanut toista erää. Siellä on 1-3 ja niin johtaa ottelua 2 maalilla. Keskelle toimitetaan siitä ja aivan saatu ja nyt pöliin siinä kesken pelaaja. Ei nyt katsoa kyllä tuosta pystyy Eräviikinkiä sen vedon siitä estämään. Siellä olisi tullut nyt tää semmonen kiepautus ja Hesti pystyy pääsemään tuosta yksi pelasta ohjetta. Siinä pelattaa finanssillista peliaikaa tästä ottelun toisesta erästä. Sen pystyy kuitenkin tuosta ja luulee, että onnistuu kyllä. Ei kyllä Hesti kuitenkin edelleen toimittaa se pallon ja nyt loppuu se. Elikkä hienosti sitten Eräviikinkit pystyy sitten selviämään tässä samassa 2 maalin johtoasemassa tuonne ottelun 3. ja viimeiseen erään. Sitä ennen mennään tässä erää tauolle ottelu viimeiseen erätaukoon. Ja tosiaankin lisäotteluita sitten tällä kanavalla tämän pelin jälkeen, tämän viimeisen erän jälkeen käynnistyy kohta niin tulossa mahdollisesti ensi lauantaina on tulossa T16 Akatemian otteluita Kamppo-sentteriltä, mutta varmasti on sitten tulossa 2 viikon päästä 16. päivä on tuolla Espoossa. Pelataan sitten uudestaan Hesti vastaan Eräviikki Akatemia kello 14 ja sitten Eräviikki Akatemia TU kello 16. 2 viikon päästä sunnuntaina 16. päivä. Muistakaa tämä ja tulkaa uudestaan sitten myöskin kanavalle katsomaan jännittäviä otteluita. Mutta tämän erätauon jälkeen siirrymme ottelu 3. ja viimeisen erään. Vähentää näin ottelun 3. viimeinen erä lähtenyt käyntiin Eräviikinkiä voitolla. Ja sitten tulee hyvin ehitä. Nyt tulee vaarallinen veto, mutta siinä taitaa itseasiassa Riikeä tapahtuu sieltä Heskiltä tuossa aikaisemmassa tilanteessa, joten siitä ei myöskään tuo mahdollinen maali, jos olisi tullut, olisi laskettu. Eli tosiaankin kertaakseni, mitä sanoin, niin 2 viikon päästä sunnuntaina lisäottelussa alakanavalla, jossa sitten pääsee Heski sitten uudestaan mittelemään Eräviikinkiä vastaan. TQ:ta vastaan, joka taitaa olla tuolla aivan kärjessä sarjassa, niin katsotaan nyt. Täältä tulee sitten kovaa valmistaja Eräviikinkiä Akatemialle sitten 2 viikon päästä sunnuntaina. Nyt ollaan tosiaankin vielä tässä pelissä ja viimeisessä erässä, jota Eräviikinki johtaa, että 2 maalilla vetoon tulee Eräviikinkiä maalivahtina torjunta. Nyt pitää varmistaa sen, että pysytään pallossa ja voidaan varmistaa se. Nyt pallo pelissä, ei ole kukaan tehnyt tuossa rikettäessä peliltä poikkilaitetta siitä tilanteesta. Mutta itse asiassa taitaa kuitenkin olla tuossa aikaisemmin
sieltä pääsee Eräviikingit aloittamaan omalta taas keskinen tuntumasta. Sieltä oli rikettä, tuli sitten Hespi pelaajalta Suomeen. Näin Eräviikingit koittaa kovaa vetoa, kun sieltä tulee, mutta tätä voidaan varmasti yli on maalin sieltä. Vasenta kulmaa haettiin, mutta pikkusen sitten veto sieltä kiersi ohi. Hespi aloittaa omat tuossa autetaan samaan palloa sinne hyökkäysalueelle ja perään. Suoraan hakee vetoa ja sieltä se oli! Siinä oli kyllä melkein yhtä lähellä maalin, mutta Eräviikingien maaleilla on ollut myös, kun tuolla omassa päässä on ollut pari Hespin maalia niin lähellä. Ja nyt taas meinasi kävi sama juttu taas tuossa Hespin omalla maalin edessä, että sieltä torjunnasta se pallo jäi siihen maalivahdin taakse. Ja nyt sitten pienen harmillisesti siihen Eräviikin pelaaja ei nyt taas Hespin pelaaja. Siinä oli taas Eräviikkiä. Sieltä oli torjunta, yksi torjunta tuli ja se meinasi pomppaa sieltä maaliin. Ja sieltä oli Kullo! Hieno Mattarille sama pari pohjasta taisi edelleen olla. Mikä tuolla aikaisemmin maali pystyy tuossa Eräviikille toimittamaan. Syöttäjä pelaa numero 12 ja aivan käsittämättömän hieno maali pelaa numero 5. Eli siinä oli siis Eräviikinkien 4. maali ottanut 3. erässä. Ja Eräviikin siirtyy hieman ja turvallisempaan 3 maalin johtoasemaan, kun ottanut 3. erää on ottanut 2,5 minuuttia. Ja näin myöskin tervetuloa uusille katsojille sen seuraamaan jännittäviä salibändiä tänne Espooseen Otahalliin, missä ottelevat vastakkain Hespi tuossa mustassa, tummasinisessä, musta taitaa olla tuo pelipaita ja Eräviikit ja Akatemia valkoisella pelipaidalla. Ja tilanne on tosiaankin se, että Eräviikit johtaa ottelua 1-4 ja ottelulla on enää jäljellä 12 minuuttia. Paha veto tulee, mutta joka suuntaan hieman tai sitten hieman epäonnistuu. Ja aivan pallon ja Eräviikin hieno pallohallinen itselleen. Pystyy nostamaan sieltä ja nyt haetaan ohjausmaalia ja siinä oli hyvänäköinen yritys. Siinäkin toivotaan palloa uudestaan maalin taakse. Pitää varmistaa, että sitten ollaan oikealla paikalla oikeat miehet ja kyllä ollaan sinne eitään. Siinä sitten Hespin hyökkäys pelaajat aivan ehtineet tuolta tilannesta. Saada Eräviikit on edelleen pallossa kiinni tekee toimittamassanne ja näköinen yritys tuotti myöskin Eräviikkiä pelaajalta. Nyt sitten näihin kannattaa koittaa iskeä kiinni, mutta luultavasti kohta vaihdetaan varmaan kentälle, ainakin Hespi vaihtaa yhden pelaajan. Vielä näkee Eräviikit vaihtoa tälle kentälle. 4 minuuttia ollaan pelattu ottanut 3 perää, eli 1 minuuttia jäljellä ottelua enää. Eräviikit pääsee tuon pallon katsomaan ja pahoittuu hieman jäi tuolta kameran kääntämättä. Laidat kaatuu tuolla siinä. Pystyttiin korjaamaan, niin hienosti taisteltiin siinä pallossa. Eräviikit edelleen tuolla hyökkäyspuolella pitää palloa hallussa. Ainakin syöttelypeliä on nyt. Otetaan pallossa kiinni koko ajan sitten tuolta. Ei, kyllä se pysyy edelleen tuolla kentällä se pallo, se näytti, että se olisi siitä pompan kiinni, mutta ei ollut, mutta taisi pallosta taas tuossa hyökkäysalueella. Sieltä pystyy Hespi kuitenkin sen pallon nappaamaan itselleen. Ja rauhoitetaan tilannetta ja sieltä myöskin ollaan hieman vaihdettu uusia tennareita kentälle. Kun ottelu jälleen näin 10 minuuttia, Hespi kääntää palloa hyökkäyspuolelle. Siinä oli hyvä, ettei siihen Hespin pelaaja One-Timerissa onnistunut vetoa saamaan aikaiseksi. Siinä on vielä vaarallinen paikka ollut. Eräviikin pelaaja on 42 hieno haasta tuohon ja ehtii palloa itse uudestaan. Pistää pystyy pitämään palloa itselleen, mutta nyt se menettää ja nyt se siirtyy taas vaaralliseen. Eli se laivaakin on hienosti mukana tuossa tilanteessa.
pystyy sen ensimmäisen torjunnan hoitamaan ja sen jälkeen sitten taitaa sieltä tuomasta pelaastavat torjuntaa mennä yli lainen, joten Hespi pääsee aloittamaan hyökkää Sauloa, joka tuolla meidän se peliminuutti on kerrallaan pelattu. Nyt Hespi on edelleen pallossa ja vetoa tulee. Se on Pomppila, ei kukaan tiedä missä Pahlo on. Siinä oli Pahlolle tilanne. Oli kyllä taas näitä tilanteita yllättävän paljon tässä tapahtunut kyllä tämän aikana, tämän pelin aikana. Että ja edelleen nyt se pallo jää pelattavaksi tai laittaa uudestaan peliin ja heti pääsee aloittamaan tuolta hyökkäyspuoleltaan. Hieno katko Eräkingiltä, saa taisteltua se tuolta ja pääsee uudestaan palloon kiinni. Ja nyt on molemmat kaatuu sinne peräkkäin ja sen verran kuitenkin Eräviikinkien pelaaja oli tuossa niskan päällä, niin sieltä sitten katko ja aloitus tuli sitten Hespille pallo, nyt on siellä Eräviikin pulsalueella. Eräviikin pelaaja pystyy kuitenkin nappaamaan se pallo itselleen ja hienon näköinen. Mikä kuvio siinä oli? Siinä olisi sitten ollut taas samat parivalio, että olisi tuon maalin tehnyt, jos se olisi siitä onnistunut, mutta se veto nousi valitettavasti hieman tuosta korkeaksi. Jännän äärellä tässä tosiaankin nyt ollaan. Toki Eräviikingit on aika hyvin tätä ottelua kyllä hanskannut, että mitään niin sanottua ihan vaarallista tästä ei pitäisi tulla. Edelleen tiedetään se, että jos sieltä vastustaja ottaa yhden ylimääräisen kenttäpelaajan, saa joko rangaistuksen kautta tai saamaan maalivahdin tekemät pelidynamiikka vaihtuu aina täysin. Silloin monesti ruvetaan sitten pelaamaankin selkeästi tässä tilanteessa sitten Hespille tuosta jälkipeliä. Siinä oli pallo vedettiin tekes siitä tilanteesta, kun se olisi ollut Eräviikinkien aloitus. Niin, eli sieltä ehkä hieman sitten hieman meni tai ei vaan sitä pelaa myöskään näitä, mutta tuosta voi tuollainen rangaistuskin tulla. Eli nyt tosiaan Eräviikit pääsee sitten ylivoimalle tähän ottelun viimeisen erän toisen puoliskon aloittamaan. Tosiaankin lukemat ovat 1-4 Eräviikit johtavat ottelua, siis kohtalaisen turvallisella 3 maalin johtoasemalla. Ja nyt sitten katsotaan, että saadaan ylivoimakuvioita aikaiseksi ja sieltä sitten Hespi toimittaa palloa, mutta se menee kuitenkin yli laidan suoraan, joten Eräviikit pääsee aloittamaan tuolta vapaasti jatkamaan tätä omaa ylivoimansa. Koska näitä ylivoimakuvioita niin saadaan silleen kuntoon, että niistä saadaan myöskin näitä erikoistilanne onnistumisia. Ehkä epäonnistuu tuossa katsotaan nyt saadaanko tätä kuvioa kuntoon. Toki Eräviikingillä ei ole mitään hätää ja kiirettä tässä. Tässä kannattaa nyt mahdollisimman maukasta paikkaa etsiä, mutta siinä oli hyvän näköinen yritys siinä kanssa, mutta veto pikkasen epäonnistuu. Siinä oltaisiin sitten jo kyllä saatu Eräviikinkien viimeismaali, jos tuo veto olisi mennyt 15 senttiä vasemmalle. Mutta näin lähdetään tosiaankin liikkeelle ja sitten sieltä aloittaa sitä korkealla Hespia. Joo, siinä oli kyllä Hespi maalivahti hienosti kyllä hoiti tuon homman ja aloittaa nopeasti tuonne ylös. Ylivoima tilanne. On pari hyvää saatu aikaiseksi, mutta voisi sanoa melkein, että tasakenttälissä noin parhaat tilanteet ollaan saatu. Sieltä tulee sitten veto kuitenkin kohdistuu pienestä kulmasta sitten, tai pienestäkään kulmasta, mutta voitettiin siitä suoraan maalia. Pari sekuntia enää tätä ylivoimaa Eräviikingille jäljellä. Taitaa sitten pelaaja päästä kentälle ja on päässyt jo itse asiassa. Otetaan toimittaa tuonne maaliin eteen tuota palloa. Ja nyt lähdetään haastamaan. Hieno haaste Eräviikingiltä. Edelleen kelapallossa kiinni rauhassa tuolla hyökkäysalueella. Taitaa Hespi pelaa päästä tuon kattelussa. Lähdetään karvaamaan vähintäänkin kahdella pelaajalla. Ja onkin rohkeasti, mutta hienosti kuitenkin lopputulos oli se, että saatiin ryöstettyä pallo. Ja tulee rangaistus sieltä.
Eräviin ja Hestin pelaaja kaatuu tuolta laitaa vasten. Siitä ei sitten tuomari kuitenkaan katsonut tämän olevan rangaistuksen ja jäähyn arvoinen. Mutta näillä mennään eteenpäin. Tilanne tosiaankin 1-4 Eräviin johtaa ottelun 3 maalilla. Ottelua enää jäljellä. Nyt on vaarallinen paikka, siitä olisi Montainerolla ehtinyt Hestin pelaajalta. Pelaaja ehtiin sitten rangaistuksen arvoituksi. Tällä kertaa nyt sitten Eräviikinkien pelaajaa, joten sieltä Hespi ottaa uudelleen rangaistuksen. Eli tässä nyt on sitten hieman ehkä tarjoutunut Hespin pelaaminen näihin poistuviin rangaistuksiin. Joskin Eräviikin nyt on kyllä ehtinyt ollutkin tässä ottelussa hieman niskan päälle muutenkin fyysisesti pelaamisella. Ja etenkin näiden parin liekeissä olevien hyökkääjien merkitys on ollut tässä pelissä nyt selkeä. Eräviikit nappaa ja uudestaan päästään tätä ylivoimaa harjoittamaan Eräviikinkien toimesta, kun ottelu on enää jäljellä. On semmoinen 4 minuuttia ja siitä pari minuuttiakin pelataan nyt ylivoimalla, joten tästähän olisi mahdollista erikoistelun maalikin saada aikaiseksi vielä. Pitkä kauvan mukaan varmaan se mahdollisimman hyvää paikkaa. Nyt on siinä ihan hyvää maskia aikaisena, mutta taitaa on jopa oman pelaajan kilpistyy tuo yritys. Ja nyt sitten haetaan sitä hyvää varmaa maalintekopaikkaa. Tästä nyt ei kannata palloa silloin luovuttaa edes ylivoimallakaan. Ja sieltä maalintekijä numero 42 ja sieltä taisi mennä numerolla 28. Ihan näköinen kuvio ja myöskin onnistumisia tälläkin kentälle. Täällä taitaa olla jo taitomuudessa, niin jokaisella kentällä on tässä pelissä kyllä hienoja onnistumisia sekä puolustuspäässä että hyökkäyspäässä. Ja Eräviikinkien ottelu 5. maalin on tosiaan siellä 3 seirissä 11-29. Ja näin sitten loppuminuuteiksi toki toivotaan, että sieltä saataisiin myöskin varmistettua tällainen Eräviikinkien maalivahdin hyvä torjuntaprosentti. Ja sitten edelleenkin toimittaa palloa nyt tuonne hyökkäysalueelle. Se on vapaana ja sieltä jo sanottiin, että tuli jo joukkuekavereiltakin kommentteja jo pelaajalle, että vedä! Kun tarjotaan paikkaa, niin mikä jottei. Sieltä kanssa vedetään. Aina kannattaa yrittää, sekin pomppaisi sieltä Hespin pelaa Eidulainen, kun ottelu enää jäljellä 3 minuuttia. Ja 12 peliminuuttia tuossa hetki sitten juurikin alkanut. Ja siinä koitetaan pienestä. Ja siellä se on! Siellä se on! Sieltä niin! Siellä on ollut syöttö. Ainakin maalintekijä on kyllä pelaaja numero 17 kyllä. Olisiko se numero 30 täällä aivan väärin katsonut. Mä takaisin tarkemmin pistopörssyyn, mutta hieno maali. Pelaajalta numero 17 oli oikeassa paikkaa oikeassa aikaa tuossa maali edessä ja saavat sitten kahdet pelaajan voimin sen toimitettua sinne heti maalin perkoille, joten nyt se on aivan varma tämä kyllä tämä Eräviikinkien pelivoitto. Kun ottelu enää jäljellä 3 minuuttia, Eräviikinkin ottaa ottelun 5 maalilla. Tilanne 1-6. Näin Eräviikin pääsee sitten taas järjestettyä. Ja uudestaan tulee vetoa ja se oli jopa lähellä mennä maaliin. Hestin maalivahto kuitenkin pystyisi tuossa torimaan laittaa palloa uudestaan peliin. Hestin toimittaa sinne pystytään syöttöä. Eräviikinkien pelaat syöttöä. Tähän toimittaa palloa uudestaan tuonne ylös. Ja laittaa Hestin pelaajien eteen ensin kyllä Hestiin. Ja pitää varmaan palloa nostaa joku tuolle hyökkäysalueelle. Sitten katsotaan, että siellä haetaan. Oi, jo sieltä taisi olla kyllä melkein. Veto, toi hieno torjunta. Juuri näin. Kun sanan torjuntaprosenttia ylös vielä Eräviikin maalivahdiltakin. Hieno homma edelleenkin palloa tuolla Eräviikin puolessa alueella, kun ottelee enää jäljellä 2 minuuttia. Ja siitä hienosti nappaa Eräviikin. Siinä kätisyydet eivät alkaa mennä oikein. Hieno torjunta myöskin sieltä ehti maalivahdilta tuohon paikkaan. Ja näin sitten Eräviikin pelaa uudestaan peliä. Ja takaisin minuuttia pidemmistä käydä siinä, mutta kuitenkin ehtii sitten syöttää puolustaja ja nostaa uudestaan hyökkäysalueelle palloa. Sinne mennään karvaamaan. Aktiivista karvausta ollut Eräviikingillä tänään.
siitä, kun se saadaan vielä toimitettua tuonne hyvälle paikalle ja vetoa tulee vielä kuitenkin kilpailusti sinne Hesti pelaa numero 6. Ja nyt sitten oli vähän vaarallinen paikka ja siinä Hesti pelaa ja olisi onnistunut tuon pallon toimittamaan edelleen, kun pallon pelattanut syöttö tulee, mutta se on osoittaa syöttö sitten Hesti pelaa numero 8, ei saa kunnilla pallon valmiin, pystyy palauttamaan omalle puolustajalle ja pallo pysynyt keskellä, kun ottelua enää jäljellä sitten noin minuutti. Katsotaan tuleeko tässä enää viimeisen minuutin aikana tilasta merkintöjä ollenkaan. Torjuntoja kummallekaan tai maaleja tai jääsiä. Meidänkin vastaan tuossa myös pelasi vastaisesti, mutta siinä varmaan rajamaalle jäähystä, mutta pääsisi heti aloittamaan tuossa. Kovaa vääntöä pystyy toimittamaan palloa tuonne ylös, eli se on hyvän näköinen tilanne. Siinä ei aivan ehtinyt vaan, että pikkasen liian pitkälle meni Eräviikin pelaamaan 88, ei aivan ehtinyt tuohon sieltä lähtee ja lakrossa maaleja etsimään. Ei siinä mitään, siinä on mukava ammutella, kun tilanne on mikä on 3 minuuttia ottelua jäljellä. Heti aloittaa, mutta Eräviikit saa ottaa palloja itselleen. Ja Eräviikit toimittaa palloa nyt tuolla ylös siihen aina. Varmaan jätettiin kyllä tarkoitus olla tuossa sitten ihan näin, kun ei ehtiä tulee. Ei saada enää tulla tulosta merkittäjälle. Lähtee joku yksi maailman aikaiseksi vaan. Ei se pallo jää tuohon ja sitten Hesti toimittaa palloa tuonne ylös. Näin loppuottelu. Eräviikin maalilla niin se hienoa kyllä. Tänään on Eräviikin jäljellä. Tuo ensimmäinen ottelu päättyi West Indiansin vastaan tasapeliin. Ja tästä ottelusta taas kohtalaisen selkeä voitto Eräviikingeille. Näin tosiaankin sitten saadaan tämän paikan pelit pakettiin. Kiitoksia kaikille katsoille. Muistakaa tuolla kanavalle uudestaan sitten ehkä ensi viikon lauantaina viikon päästä Boilla tulee P16-pelejä täällä tai viimeistään sitten 2 viikon päästä sunnuntaina tulee sitten samojen poikien Eräviikin Akatemian P17 pelejä lisää tällä kanavalla. Kiitoksia kaikille ja oikein hyvää lauantaina jatkoa.